All right. Nyt meikäläisellä on hetkinen melkein 6 viikkoa takana totaalitaukoa salitreeneistä. Pois lukien, mitä mä oon tehnyt 2 kertaa viikossa salilla vähän jotain sellaista liikkuvuutta ylläpitävää lihashuoltoa, venyttelyä sun muuta. Eli, no mähän oon tästä kirjoittanut ainakin blogiin vähän taustoja. Niin ja sitten kannattaa ehkä, jos tää kiinnostaa. Mä kirjoitin Fastin sivuille joskus aiemmin tänä vuonna sellaisen kuin, oliko se lepoviikkojen avulla lisää lihasta. Siinä mä menen vähän enemmän näihin fysiologisiin taustoihin ja mekanismeihin. Minkä takia ylipäätänsä välillä kannattaa ehkä ottaa vähän breikkiä treenaamisesta, jotta voidaan paremmin herkistää se kroppa taas vastaamaan siihen harjoitteluun ja että siitä saadaan taas uutta kasvuärsykettä. Ja se kaikkein stydein tarve pitkälle treenitaululle, niin se on kyllä siinä kohtaa, kun sä oot treenannut tosi kauan, eli vähintään 10 vuotta. Yleensä sellainen, jos joku on treenannut jo 10 vuotta oikeasti kovaa ja progressiivisesti, niin se kroppa on kyllä jo ehtinyt tottua aika lailla kaikkeen, mitä sä sille yrität heittää. Eli kyllä siinä on yleensä silloin voimatasoissa päästy aika lähelle omaa maksimipotentiaalia, lihasmassassa on päästy aika lähelle omaa potentiaalia. Siellä on volyymit varmaan hinkattu aika tappiinsa joissain ohjelmissa, on varmaan toisissa ohjelmissa vedetty aika kovaksi se treeni-intensiteetti, kun on bodattu jollain erikoistekniikoilla sun muilla. Se on vaan tavallaan se kroppa nähnyt ja kokenut kaiken, mitä sä sille pystyt keksimään salilla. Ja se on adaptoitunut siihen, jolloin se ei enää, jotta sä voisit saada vielä uutta lihaskasvua tai uutta voimien kasvua, mitä sä ikinä haetkaan siellä salilla, niin se adaptaation laki on vähän se, että sun pitäisi kyetä antamaan sille keholle taas sellainen ärsyke, mihin se ei ole just sillä hetkellä aiemmin niin kuin tottunut. Niin tollaisessa tilanteessa se on jo tosi hankalaa. Ja niin sen takia se tavallaan se pitkän treenitauon pitäminen vaikka 10 treenivuoden jälkeen, niin se on sellainen stydikeino herkistää tosiaan se kroppa vastaamaan uudelleen siihen harjoitteluun. Ja mä muistan silloin, kun mä olin 10 vuotta treenannut kesällä 2007, se tuli täyteen, niin silloin mä mietin, että okei, nyt olisi ihan ehkä niin kuin perusteltua pitää sellainen 2, ehkä 4 viikkoa taukoa, mutta koska mä tykkään liikaa treenaamisesta, niin ei tullut pidettyä, ja sitten mä vaan lykkäsin se, että joo, no ensi vuonna sitten. No, sitten meni taas vuosi, ja ensi vuonna. Ja vähän niin kuin joku hammaslääkärikäynti, niin sellaista itsellensä epämiellyttävää ajatusta treenitauosta, niin sitä vaan tuli lykättyä aina eteenpäin, kunnes sitten no, siinä meni toiset 10 vuotta ja nyt tänä kesänä niin tuli se 20 vuotta treeniä täyteen. Ja nyt mä onnistuin sitten kesän aikana psyykkaamaan itteni tähän näin, että kyllä nyt mä pidän sen treenitauoa. Ja nyt kun on 20 vuotta takana, niin se ei enää se 2-4 viikkoa välttämättä riitä, vaan mä asetin siihen tavoitteeksi sen, että se on vähintään 4 viikkoa ja mielellään 6 viikkoa. Ja sitten mä vielä tein sen tavallaan silleen, että mähän vedin sen railakkaalla volyymilla sen volyymin sekä Boltzi-ohjelman läpi ja sillä vedin itteni aika hyvin ylirasitustilaan ja koko sen kesän ajan niin kuin psyykkäsin vaan, että mä saisin sen mindsetin sellaiseksi, että mä oikeasti sitten pidän nyt sen treenitauon, merkkasin sen kalenteriin ja tällä hetkellä kun tätä tässä höpöttelen, niin ei ole enää montaa päivää vajaana siitä täydestä 6 viikosta ja kyllä mä oon nyt aika tyytyväinen, että mä oon tämän onnistunut pitämään ja suoraan sanottuna yllättävän kivuttomasti tämä on mennyt, koska sitten mä otin itselleni aika paljon vaan kaikkea muuta, ihan vaan käytännössä töitä tolle ajalle tehtäväksi, niin sitten ei ole tavallaan tullut sellaista tylsistymistä ainakaan. Se mitä mä oon tehnyt tässä, niin se on ollut just 6 viikkoa, että ei minkään asteista vastusharjoittelua. Ei mitään todellakaan punttitreeniä. Että se on siitä ihan totaalitaukoa ja sitten ei myöskään, sehän olisi ihan itsensä huijaamista, kun jengi on kysellyt, että kai sä oot tehnyt, sä olettiin himas tehnyt jotain punnerruksia tai jotain tuollaisia, miksi mä tekisin niitä? Eihän siis sillähän se on sama asia, että jos mä menisin salille ja rupesin pumppailemaan tai. Eli ei, että mä en ole tehnyt mitään sellaista, mikä olisi tavallaan lihaskuntoharjoitteluakaan, koska se on just se pointti tässä, että mä yritän nyt tällaisella
4-6 viikon tauolla, niin totuttaa sen kropan pois siitä, että se on tavallaan tottunut siihen, että se aina treenaa kovaa. Koska sitten, kun mä saan sen treenitauon pidettyä, niin sen jälkeen jopa vähän kevyempi treenaaminen, niin jonkin aikaa on sille kropalle vähän sellainen melkein taas uuden veronen ärsyke. Ja siinä on, mitä mä sanoisin, 3-4 sellaista pääasiallista syytä pitää se treenitauko. Eli kyllähän siinä on vaivojen ja vammojen korjaantuminen on tehokkaampaa kuin se, että sä koko ajan vaan treenaisit äärimmäisen kovaa. Siitä nyt voidaan sitten keskustella, mä oon vähän sillä kannalla, että sellainen kevyt treenaaminen, verenkiertoa boostaava treenaaminen, se olisi siihen pelkästään vaivoja ja vammojen korjaantumiseen jopa tehokkaampaa kuin totaalilepo, mutta kyllä se totaalilepokin siinä jeesaa. Et mä oon itse huomannut sen, että mulla niinku, kun oli jotain hauiksen kanssa jotain jännetulehdusta ja tollasta vielä siinä volyymiohjelman aikana, niin kyllä se on nyt tämän levon aikana aika hyvin korjaantunut sieltä ja kaikki tollaiset kolotukset sun muut. Mutta se ei ollut taas mulle se pääasiallinen, vaan se pääasiallinen syy mulle pitää nimenomaan treenitaukoa on herkistää se kroppa vastaamaan uudelleen harjoitteluun, jotta olisi taas mahdollista entistä realistisempaa antaa välillä niinku taas uutta kasvuärsykettä sille kropalle. Toki siinä on sellainen, että siinä ei tavallaan menetä kauhean paljon. Niin kuin ihan vaan kokeilla tällaista, jos sä oot treenannut vähintään 10 vuotta ja mun kohdalla mä oon 20 vuotta treenannut, niin kun se on aika lailla fakta, että jos sä treenaat natikkana kovaa ja nousujohteisesti, niin suurin osa kaikesta lihasmassasta, mitä sä tuut ikinä natikkana saamaan, niin se tulee kyllä sen ensimmäisen 10 vuoden aikana. Vois heittämällä arvioida saa 95% kaikesta lihaksesta, mitä sä voit ikinä kasvattaa, niin sä saat sen kyllä ensimmäisen 10 treenivuoden aikana. Saati sitten, että mitä mulla nyt voi enää tässä vaiheessa olla jäljellä, kun mä oon 20 vuotta treenannut, niin se, että nyt jos mä otankin tässä vaikka kuukauden pois treeneistä, niin se tavallaan se vaihtoehtoiskustannus on aika pieni. Eli mä en menetä siinä kyllä todellakaan mitään kauhean järisyttävää kehitystä, mutta on mielenkiintoista nähdä, että boostaako tämä sitten sitä kehitystä jatkossa. Ja sitten toinen on se, että vaikka totta kai hän tuollaisessa ekan parin viikon aikana, niin siinähän lähtee just lihaspaineet ja tuollaiset, vähän littenee lihakset ja tuntuu pienemmältä olo, mutta se on lähinnä sellaista nestettä. Myös toi niin kuin hermostollinen valmius voimantuottoon, niin sehän lähtee hyvin nopeasti kävelemään, mutta se taas ei mua silleen niin hirveästi kiinnosta, koska mä en ole voimailija. Niin mä oon jopa ollut vähän yllättynyt siitä, vaikka mä tiesin sen niin kuin teoriatasolla, mutta mä oon ollut käytännössä yllättynyt siitä, miten se hyvin se pätee, että se on tosi hidasta sellainen varsinaisen lihaskudoksen, siis proteiinimassan purku sieltä. Varsinkin kun sä oot 20 vuotta natikkana treenannut, niin se ei lähde ihan tosta noin vaan kävelemään se alla oleva varsinainen proteiinilihasmassa. Eli on mulle muutaman kilon paino tullut alas, mutta siinä on kuitenkin sitä, että okei, pari kiloa lähtee ihan vaan lihaspaineista, kun ei treenaa sitten kreatiinia, mä en ole käyttänyt siitä, varmaan kilo lähti pois. Ja tolleen, että voi olla, että 1 tai 2 kiloa lähtenyt lihasta, mutta se on 6 viikossa aika vähän, kun en mä oikeasti tehnyt mitään muuta kuin käynyt salilla pari kertaa viikossa vaan niin kuin venyttelemässä ja putkirullaamassa ja tekemässä liikkuvuusharjoitteita sun muita. Eli sen mä oon tehnyt. Eli kun ei se olisi niin kuin aika huono veto olla ihan sohvaperunana, mitä mä oon. Jos mä en menisi sinne salille 2 kertaa viikossa tällaisen treenitauon aikana, tekemään just mitä mä teen siellä, noita niinku liikkuvuusharjoitteita ja sitten perustaattista venyttelyä, jotain putkirullausta ja sitten saunan, jossa sattuu olemaan se meijerin sauna nyt päällä. Niin se on vähän sellainen pakkojuttu mun mielestä tehdä, koska mä vaan istun koneella. Mä istun koneella ja nukun. Se on se, mitä mä teen salin ulkopuolella. Mä en hirveästi. Nyt on sen verran hyötyliikuntaa harrastanut, että mä asun 8. kerroksessa, niin mä en ole nyt niinku käyttänyt hissiä. Eli mä oon kävellyt se 1 kerran päivässä ylös ja alas ne rappuset siitä. Siinäkin selkeästi hengästyy. Mut anyway. Joo, se on tuollaisella hyvin minimaalisella aktiviteettitasolla, niin silti mun mielestä en mä nyt ole mitään niin kuin 10 kiloa lihasta menettänyt, enkä edes 5 kiloa. Ja huom, tässähän on sellainenkin, että vaikka jostain syystä mä lähtis vähän enemmänkin lihasta kävelemään, niin lihasmuisti toimii. Eli
että sä saat takaisin lihasmassaa vaikka tuollaisen tauon jälkeen, niin sehän on äärimmäisen paljon nopeampaa ja helpompaa kuin sen saman lihasmassan kasvattaminen oli alun perin. Niin mä en ole siinä mielessä ollut kauhean peloissani siitä. Tämä on ollut vaan mielenkiintoista tehdä havaintoja. Mutta joo, tämä nyt on tietysti vähän sellainen aihe, mistä mäkin pystyisin taas jauhamaan vaikka 4 tuntia. Ei ehkä kannata. Lyhykäisyydessään tollanen 6 viikon setti tässä tulee nyt pidettyä ja muutaman päivän päästä se on täynnä. Sitten mä pääsen takaisin salille. Siinä pitää alkuun ottaa vähän kevyemmin ja kannattaakin ottaa kevyemmin, koska nyt se on aika hyvin saatu se kroppa toteutettua pois siitä treenatusta tilasta, jolloin kaikki pienikin kevyt pumppailu niin toimii ainakin vähän aikaa taas niin kuin uutena kasvuärsykkeenä sillä. Ja tää on ollut ihan siis yllättävän kivuton pätkä. Toki se vaatii alun perin sen kauhean psyykkaamisen ja asennoitumisen siihen, että sen viitti aloittaa sen treenitaan, mutta kyllä mä oon tyytyväinen nyt, että mä oon tämän pitänyt, koska en mä koe, että mä olisin menettänyt tässä oikeastaan yhtään mitään, varsinkaan isossa mittakaavassa, ja nyt sitten ainakin on niin kuin se tieto siitä, että tää on tullut pidettyä, ja siitä tavallaan puuttumaan, ei tarvi spekuloida sen jälkeen mitään, ja on ihan hauska nähdä, miten toi kroppa sitten käyttäytyy ja vastaa siihen treeniin, kun mä menen takaisin salille. Bodauspuolella esimerkiksi Skodeveli on vuosikausia, varmaan 15 vuotta kirjoittanut tästä samantyylisestä, että kannattaa välillä pitää pitkiäkin levotaukoja, että voi niin kuin pidentää sitä tuloksekasta treeniuraa. Christian Thibodeaulla on ollut tästä juttuja, mutta esimerkiksi Greg Knucklesilla oli Strength Theory-sivulla tästä täsmälleen samasta aiheesta voimailun näkökulmasta se, että siinä ei välttämättä, sitä ei niin kuin tiedetä, että voiko tällä päästä yhtään sitä omaa aiempaa limittiä pidemmälle, mutta siinä on niin paljon näitä muita hyötyjä, että siinä ei varsinkaan pitkään treenannut ei kauheasti menetä. Ja nyt tämä on tullut pidettyä, niin ensi viikolla pääsee takaisin salille tekemään jotain kevyttä pientä jumppaa, mitä ei tosissaan nyt niin kuin saanut tehdä. Sellaista. Katsotaan sitten ensi viikolla vähän, että miten tuollaisen treenitauon jälkeen kannattaa lähteä hiljalleen liikenteeseen.